No niin, olen löytänyt hyvän sovelluksen, joka minusta olisi oikein järkevää ja hyvä pitää älypuhelimissasi. Tämän sovelluksen nimi on tässä.fi ja se on liikkuvan suomalaisen ykköspalvelu, niin mainostetaan. Ja ainakin olen täällä Salossa ollessani kokenut tämän todella kivana. Eli miten se asennetaan, niin näytän sitä. Pyyhkäistään näyttää. Mulla on nyt Android-puhelin tällä hetkellä kädessäni, mutta tiedän, että se toimii oikein hyvin myös muun muassa Windows-puhelimella. Otetaan sovellukset. Yritetään löytää Play-kauppa. Tossa on Play-kauppa, eli siellä semmonen nuolenkuva. Sieltä haetaan tässä.fi-sovellus, näin. Nyt näkyy, siellä on semmonen pieni keilamallinen kuva. Mihin se nyt? Noin. Noin, ja sitten painetaan asenna. Ja hyväksyn ne pyydetyt asetukset. Kysytään, päivitetäänkö sovellukset automaattisesti Wi-Fi-yhteydellä ja painan myös siihen OK. Ja tällä hetkellä se on nyt asennettuna mun puhelimeeni, Samsungin Android-puhelimeen, ja laitan avaa, jolloin se lähtee hakemaan sijaintiani. Jonkun aikaa kestää ilmeisesti, milloin se sen tekee. Se sanoo jostakin syystä rautatieasema Helsinki, mikä nyt ei minun tapauksessani pidä paikkansa, koska olen Salossa. Kirjoitan sinne Salo. Noin. Salo, ja näyttää sen nyt hyväksyvä. Ja tällä sovelluksella tosiaan niin voi katsoa muun muassa, otetaan vaikka tuossa mitä tapahtuu autolla, niin se näyttää kelikamerat, minkälaiset kelit on olemassa eri teillä Salon ympäristössä. Turkuun päin, Kitulassa, Strömman silta, Kemiön suuntaan päin ynnä muuta. Kertoo huoltoasemat, missä ne ovat, pikaruokaloita ja säästä myös sen enempää. Oikein miellyttävä sovellus, jota ehdottomasti minusta kannattaa olla mukana. Heippa!